ei tarvitaan mulle noin. Mitähän tää punainen juttu tässä lattialla on? Okei, tästä ei voi hypätä aina. White button, press it. Painoin molempia nappeja. Black button. Patonia. No ihan. Tämä on varmaan joku järjestys, missä nää pitäis painaa. Okei, siinä on kolme valoa. Eteenpäin. Ketö on purppura? Keltainen. Niin kuin tässä on vinkki, colored light. Keltainen. Pelitesteissä vaan se ongelma, että on nyt pelaamaan yhtä peliä. Right. Halloween on mennyt vähän oudoksi kyllä. Nyt sillä innostuu jahtamaan. Nyt se innostuu jahtamaan mua. Jaa, nyt meni kävi huonosti. Okei. Eiköhän vaihdeta peliä.
Ja se oli siis Castly Goodies. That which gave chase. That which gave chase. The Storm of the Horizon, Sled Dog, Mooser. Wow. Koira, tota noin niinku kilkkapeli. Tähän menuun on kyllä mennyt aika paljon vaivaa kanssa. Disconnectaa toi striimi aina välillä ihan hetkeksi. Siinä niillä oli, mä jouduin selvittelemään Streamlabsin kanssa tätä multistriimiongelmaa, että ei mitään, mitä mä pystyisin tekemään. Mikä on hyvä mouse sensitivity. Ouch. Get your act together. Ankkuri pois ja meno. Okei. Kelkkamatka kuorella. Cabin should be closed. Okei. Okay. Jännää, uksia saa olla. You need them to get it. Get it in the bottom.
Drop anchor to stop. Kyllä se saa ilmeisesti se kelkan noinkin pysähtymään. Mitä tapahtui? Vähän paussusia. Ja mulla on joku nagantti aseena. Tuosta poskelee aika hitaasti. Metsällä vai? Onko se meidän koira? Shoot for all their holes, yeah. Laukaus. Okei. Very well. Ammut sitten hirveä. Mitäs me niinku tälle tehdään? Tän peuralle. Sötsä piti, almost ruined. Siksi sä koko lippaallisen siihen. Mihin me ollaan menossa?
Mihin nää on menossa ilmeisesti tässä näin? No. Se on kaukupelin aiheita. Tässä ei hirveesti tiisattu tästä pelistä kyllä vielä. Mutta että mielenkiintoinen aihe ja toteutus coming soon. Hyvän mittainen demo, täytyy sanoa. Country. Wings of the Vacuum menase. Tässä on näköjään kaikkea kivaa tarjolla. Edelleenkään en muuten tiedä, miksi tää droppaa aina vielä yhteyttä, eli nyt kannattaa vaan painaa pausia ja sitten aloittaa striimi uudestaan, niin tämän pitäisi toimia paremmin. Aloittaa vaan toiston uudestaan, niin ei missään mitään. Toinen. Viisi viisasta ja viisi tyhjää. Cry HPS1 demo. Kadokawa Game Studio. Onpas tää pieni resoluutio. Noin. Parempi. An outcry. View content findings. Eli katsojen kannattaa nämä varoitukset lukea. Arrow keys, Z key. Z, X ja C. Jostain syystä japanilaiset tykkää tästä kontrolliskeemasta. Mm.
vaikka... Still married. Ah. Helppo alku. Peli tupakan pummimisesta. Voi olla vaikeita talossa ja yhteiskunnassa, jossa tupakointi on kielletty. Cannot be serious, dear. Tällainen runoilija. Haha, mielenkiintoinen. School lighter.
täytyy jotain muuta pummata sitten. Tupakkaa. Okei, täytyy hankkia noin. Itse kärryttee tupakoita. Mitähän niissä on? No, mulla on tarvittavat kamat tupakolla. Tässäkin juoni. Kiva isäntä. Jos sammutti viekaan. Kaikki tää tupakoja. Ei oo sammuttimia tai mitään muutakaan. Mielenkiintoista. Mukava masentava paikka asua.
Shit, yay, shit. Auto ei jäänyt paketin yli. Itävaltalainen puolue. Saa henkoset viimeinkin. Mielenkiintoinen demo kyllä tääkin oli. Mielenkiintoinen tyyli. Tässä voi valita, että totta kai seurataan. Keiri pelaaja pääsee valitsemaan, niin miten tää tarina etenee. Lintu seuraa katsella päähenkilöä. Joo. Hello, hello.
Puuvalintu. Jaha. Päästään jo vähän smartpokkaan. On vähän liian voimakkaita sikareita. Weird. Lindut. Mielenterveys huolestuttaa, joo. Mielenkiintoisia valintoja. Uh-huh.
on kans kuulu äänin. End of demo. Hyvin mielenkiintoiselta tuntuu. Hyvin mielenkiintoiselta tuntuu tosiaan.
niin kaikki ensimmäistä kerroksista. Mä ensimmäisellä kerralla kanssa juutuin niin kuin, vaan käymään näitä läpi tässä. YouTubesta löytyy niin kuin, aikaisemmat kokeilut. Tässä kestää hetkeä 25 peliä pelata. Varsinkin jos ne on näin mielenkiintoisia niin kuin toi äskönen. Janitor Bleach. Tää kuulostaa todella hyvältä. Ähä, mild depictions of blood. Mielenkiintoista. Kyllähän se siivojakin saattaa tietysti vuotaa verta. Näyttää tosi hyvältä. Jo niinku tässä vaiheessa, niin... Niinpä tietysti. Eli tuntuu 16-bittiseltä. Saisi tätä hiiriherkkyyttä vähän alemmasti. Toi vaikuta hyvältä. Tää on videoefekti. Videoefektejä on näköjään käytetty useammassa näissä näin, mikä on ihan hauska tietysti, että jos osaa shadereita koodata, niin saa tommosen niinku retro lookin aikaiseksi niinku Unity-peliin. Ja shiftillä saa vähän lisää vauhtia. Vähän niinku Silent Hilliltä, mutta first person. Arikade. Grafiittina. Loistavaa, kun pelin ohjeet niin kun sopii pelimaailmaa todella hyvin. Rikkoo neljännen seinän saman tien. Vanha arcade pelihalli. Tää maskotti tästä pelikokoelmasta. Tästä varmaan pääsee eteenpäin. Aina mennä pimeällä.
jossa pelihallissa voisi tapahtua pahaa. Kaverilla on nyt työtehtäväksi putsata niin vanha hylätty pelihalli. Tämä ei jostain syystä käy tähän, mutta täällä oli jonkinlainen ovi, joka on vihreä. Janitor-niminen peli. Automaatti. Kolikkoja. Joudutaanko me etsimään lisää kolikkoja? Do not. Missä 3 coins? Missä 1 coin? Ja tietysti. Mitäs mä oon nähnyt koliko? Muassa tässä. Paras peli ikinä. Do not play, liian realistinen. Tää on hyvä tää äänisuunnittelu tässä kanssa. Pienillä jutuilla saadaan aikaiseksi asioita. Tää on semmonen joku polbios kuitenkin. Tonne pääsee nyt pois. Sähköt menivät. Kappas vaan. Näyttää hyvältä.
janitori siinäkin. Office. Jännä juttu on, tää on ainoastaan pelissä siivonnu. Vaan pelaamaan. Melkein kuvittelisin. Käte kätevää. Tosta ei tietenkään päässyt ohi. Managers office. Tarvii punainen avain vielä etsiä. Warehouse. Keltainen avain. Mä luultavasti pääsen sinne keltaisesta ovesta. Kiva. Nyt oli vihreä. Nyt tää on sininen.
Punainen valo oli jossain tässä. Ja ulos ei tietenkään pääse. You are dead. No niinpä tietysti. Hyvä demo oli kyllä. Siis tää oli aika loistava tää tunnelman rakennus ja ääniefektit ja pelimekaniikka. Tykkäsin kyllä siis. Erinomainen kauppeli. Tuosta on vaan täysversio. Hyvin mielenkiintoista. Mikä sitten ottaisimme riisuun? Tehdään tää mielenkiintoista. Otetaan tää. Mami's Sandbox. Pizarro Minecraft meets Point and Click Adventure. Interesting. Tää näyttää kyllä Bizarro Minecraftilta. Tän pelin tekijöillä on selkeästi ollut ihan lääkitys kohdallaan. Semmoinen osia on täällä.
kolme kuutta. Eräänlainen putsle-peli. Tää on ehkä jopa mulle vähän outo. Tää täytyy tietyissä järjestyksissä tehdä, mutta se että Joo. Sanotaan nyt, että oli jo vähän liian outo peli mulle. Jopa. Lawrence Lure. Androidi. First person platform. Dark Tales. Alpha demo. Steamiin tulossa. Thank you.
platformeri sitten. Annan nyt joku vinkki sentään, että miten tänne... Tonneko pitäis päästä? Okei, tässä on waypointit sentään, että kertoo. Okei, kyllä tää auttaa aika paljon. Kestää putoaminen pitkään. Liian korkealta. Okei. Okay. Mä oon kauhean huono näissä tasohyppelyissä. Mulla on varmaan paine takia. Hardcore platformerista, niin tää voi olla semmonen, mitä on aina toivonut. No, vähän reunalla, mutta sai silti kiinni. Mikä on ihan kiva tietysti. Ei. Jänistämään, niin kaikki menee hyvin. Tai sitten ei kannata myöskään hyppää ohi. Tää on checkpointit aika lähekkäin kuitenkin. Thank you.
Okei, okay, tää on kiivettävissä. Tämä ei oo. On liian helppoja, että täytyy tehdä jotain. Vähän haastavampaa. Noin, tässä on hyvä levätä. Oliko tässä sentään ei ole sellaista niin kuin aikarajaa, että olisi pakko hypätä tietyssä ajassa, vai sitten tiedä mitä hänen väliin miettimään. Missä mun pitäisi nyt oikeasti mennä? Äärimmäisen stressaava peli muuten. Kirjoit naapurista varmaan niin pääsee paremmin. Sano kyllä, että tää on äärimmäisen stressaatti. Anbios. Jotkut tykkää tasoppilästä, että mun mielestä tää oli äärimmäisen stressaava kyllä. Hieno peli muuten siis. Toimii kuin juna vessa toimii. Tää. Peliin.
kohtuullisen edistynyt tää päävalikkokin kyllä. Täytyy myöntää. Tässä versiossa pelissä versiossa oli edellisessä se oli ihan niinku 2D-kuvia, mutta joo. Valitettavasti tässä on nyt vain osa näistä tosiaan niinku peleistä. Ei olla hirveästi ehditty raapasemaan pintaa syvemmältä. Toivottavasti ehdin vielä jossain vaiheessa pelata näitä julkisesti. Näitä ei ihan liikaa pelata. Indie-pelejä näyttää tosi hyviltä. Kauhu-retropeleiltä tosi monet. Mutta niin mä sanoisin nyt, että niin tällä kertaa niin olisi vaikka tässä tämä lähetys. Ja korjaan kameraa taas. Katso, mä yritän olla huomenna kunnossa ja striimata vähän jotain. En ihan lupaa, että Dark Soulsiin vielä päästään uudestaan, mutta että toipumista tässä on ollut. Okei, hyvää ilan ja yön jatkoa kaikille.